Tervetuloa lintukodon varustamoon. Kuinka voin palvella? Työt ahdistavat. Saisinko yhden oluen? Ei meillä myydä olutta. Ei myydä olutta. Ei. Olut on laitonta. Laitonta! Ethän kerro kenellekään. Kerroin jo. Voi, vikatikki. Ennen kuin lähden, saisinko yhden työmiehen savukkeen? Jo vain. Työmiehen savuke pitää miehen nuhteessa. Sinne on löydetty. Ja hyvä. Henkilökunnan lippassa. Voit tiedot. Pieni, minähän olen lintukodon Te tuhoatte itsenne! Antakaa lintukodon nukkua! Antakaa minun suojella teitä! Hengitä sisään, hengitä ulos. Lintukodossa olet turvassa. Emo huolehtii unestasi.